kärry on kyllä tosi pahan näköisesti tuolla. Se kyllä tästä tasamaalta lähtis muuten, mutta tuo kärry on nyt niin hankalasti mulla tuolla. No iltaa. Se on joka 3. sunnuntai taas ja mulla oli tämä sunnuntaina yövuoron lähtö tässä ja minä on nyt Tannilassa. Yhden paikan kävin tuosta hakemassa kyytiin, sieltä tuli 13 tonnia ja minä laitoin kaikki tähän auton kyytiin. Nyt menen tämmöiseen paikkaan täyttämään, missä ei ole välttämättä ihan justiin käynyt linkoa. Mutta siellä myös on pahimmoille vähän puita ja uskoisin, että siellä päästään vielä käymään, että ei ole sen takia aurautettu nyt. Että nykästää se nyt ilman linkousta loppuun asti tuo lanssi. Minä en oo ite täällä käynyt. Muut kuskit on täältä ajellut. Mitähän sieltä, olisiko sillä 5 rekkakuormaa lähtenyt nytten puuta ja 2-3 rekkakuormaa on jäljellä siellä vielä. Tästäkö se? Joo, kylläkäs se näyttää, että on siellä lunta jonkun verran. Tästä se lähtee tänne. Mitä tuota on? No on sitä 15 senttiä. Ja, tältä tieltä käännytään sitten Talavitielle vielä. Pistetäänpä ristilukkoa päälle ja tosiaan kärry on tyhjänä ja se autossa on 13 tonnia painoa, että tämä on oikeastaan semmonen optimaalisi yhdistelmä tämmöiseen lumisenssille, että on painoa autossa, mutta kärry on tyhjänä. Mulla on tommonen isorenkainen kärry vielä perässä, mikä tulee vähän paremmin lumella ja kuulemma täällä on parit semmoset aika tiukat mutkat sitten. Muuten on tasamaita ja muuten kyllä ja aivan hyvät senssit. Ei on tätä ajettu, on parit semmoset tiukemmat mutkat, niin se on aina vähän tälleen, kun ei oo viimeisen päälle aurattu, että rupeaa sitten mutkissa tilat loppumaan, mutta käydäänpä katsomassa. No niin, nyt pitäisi lähteä sitten tuonne Talavitielle, Penkkatielle tämä. Tästähän se lähtee ja siinä on ojannokat molemmin puolin liittymään ja siinä mielessä on vähän tämmönen tarkasti tultava tuosta tuo. Mutta hyvin on kyllä tuossa tilaa, ei tuossa ole ongelmia ja kärrykin tuli ihan tuosta, ei tullut vallin läpi. Tästä ei ole pitkästi, varmaan 200 metriä kääntöpaikalle, mutta katsotaanpa kuinka hias. Tässä on vähän tiukemman näköinen kohta jo sitten, että ei näiden puitten takia niin ei pääse niin hyvin tuosta keulaa käyttämään, että tämä olisi vähän tilaavampi, jos tässä ei olisi noita puita. Auratun reunalla tuli kuitenkin eturengas, että se on vaan tosiaan, kun eturenkaan etupuolella on vielä tämä auton keula. Niin tuo puu oli sen verran tuossa lähellä aurauksen reunaa, että se syö sitten sitä tilaa, että minkä verran pystyy käyttämään keulaa siellä. Täällä tulee, siitä on tullut kyllä tosi läheltä tuota koivua kärry. Katsotaanpa, tämä on varmasti tiukempi tulla sitten, kun nyt mennessä saadaan vetästä tuo kärry tuota. Parempi tulla tälleen päin. Tuonne on sitten kuormalla tiukempi kohta tuossa. Katsotaanpa vielä, kun täällä tulee meillä mutkia. Ei
Kyllä kuulee, että ei ole semmonen paras tuntuma tähän tiehen, että tosiaan 10-15 senttiä lunta, että ei oo sen kummemmin tuossa. Mutta kyllä sekin jo alkaa haittaamaan, että nyt minusta tuntuu, että tämä puumäärä mitä mulla on tässä autossa, niin tämä auttaa kyllä nyt meitä täällä. Täällä tulee jo puut vastaan ja kyllä tuossa, niin täällä ei tämä enempää ookaan näitä. Onkohan täällä sitten lisää? Tuossa semmonen... Tämäpä muuten taitaa tulla meille tyhjäksi. Kattokaapa tätä, kun tuolla on tilaa kierrätä, niin minusta kannattaa tätä kautta lähteä menemään tänne. Toisinpäin olisi tiukka tulla. Täältä välistä pitäisi vettää kärry silloin, kun lähdetään jo takaisinpäin. Niin. Minusta kuule tuntuu, että tämä tulee meillä nyt tyhjäksi tämä työmaa. Taitaa olla No, automaatti ei... Nyt se loppuu tämä kulku tänne. Pitääkö meillä keventää teliä? Täällä taitaa olla jotakin möyhöä täällä. Teliä se ei anna nostaa vielä. Tämä tosiaan kävi Vetterillä tämä auto. Tuossa kun minä olin ulkomailla ja oli tarkoitus, että silloin laittavat telin nostimet tähän ja tähän tuli semmonen vika, mitä ei ole kyllä ikinä meillä ollut puuautossa, että penkistä meni tuo iskari hajalle ja se tarkoittaa, kun siellä on ilmapussi ja iskari, niin jos se on jos tässä viettää ilmat tässä penkissä, niin se pomppii, kuskilla hakkaa pää kattoon ja sitten se aina jysähtää pohjaan tuo penkki, että se iskari ottaa niitä iskuja niin paljon vastaan, pehmentää, että nyt pitää ajaa niin penkistä ilmat puottaa poissa ja sillä keinoin ajella nytten tämä. Mut. Katsotaanpa ensi kerralla, olisiko se parempi onni tuolla, kun käytetään Vetterillä, että siellä me on tosiaan yli vuosi ooteltu niitä telinnostimia tähän. Sitten vois ruveta sanomaan jo puuautoksi tätä. Alkaisi olla samat nuo varusteet kuin noissa oikeissakin puuautossa. Joo, tämä muuten tulee tyhjäksi nyt tämä lanssi. Minä saan napattua nuo loput havutkin tuolta kyydille. Ja varmaan aika makkeimmilleen tulee kuorma näistä. Joo, tosiaan lisää tulee lunta ja se näyttää huomenna ei muistaakseni sajaa, mutta sitten tiistaina sattaa taas lunta. Niin tämä on kyllä nyt, jos tämä saadaan tyhjäksi, niin vois sanoa, että meni kyllä hyvin sitten tämä. Tämä lanssin kanssa, että menee kyllä hyvin. Sen verran piti maantietä pitkin ajella, että joutui sitomaan. Nosturinkin minä jätin tällä lailla suoraksi tähän kyytiin. Nosturinkin jätin suoraksi, niin tämä oli niinku... Ja nupin lastasi vähän etupainoiseksi vielä, niin oli tosi hyvä tulla kyllä tänne. Vielä onpa samalla nuo pankot tuolta ja
Tuosta nakataan nuppin koivua vielä ja sitten loput koivut kärryyn ja tuosta nuo havut kärryn keulaa sitten. Vois mennä sillä lailla. Noita on kuitenkin, niin on noita yli nippu noita havuja, että pitääkö mulla tehdä sittenkin semmonen ihan spesiaaliratkaisu nyt tuon kärryn kanssa, että saatais tämä. Pitääpä vetää sitä tuota jalkaa vähän sisäänpäin, kun se nyt tuntuu, että se oli tyhjän päällä tuo jalka. Katsotaanpa, näitä on reilu pari nippua. Tuohon menee vaijaa nippu tuohon. Jäi melko reunaan tämä kärry tässä. Pitäisköhän meillä lyödä nuo havut tuonne häntänippuun. Silleen tämä tulee varmasti kyllä tyhjäksi. Kärryt on nämä havut häntänippuun ja jos me tuosta nyt koivua laitetaan, niin niitä tulee tuo nuppi ja 1,5 nippua, niin näitä ei välttämättä ihan mee. No, lastetaan eka tuo nuppi silleen painoihin ja pitää katsoa miten tämä hupenee tämä koivupilo tästä. Joo, tämä sunnuntai-video on melkein voisi sanoa, että jo perinteiseksi muodostunut. Tämä on aina semmonen tuuri, että pystyy jo kotona kyllä keksimään, että moneltako lähtee auton parkissa ja mitä ajelee. Että minäkin nyt teen tuossa rasvailin nosturit ja tein semmoset jutut hallilla. Sitten lähdin keräilemään tätä kuormaa. Että nämä on ihan näpsäköitä. Viimeksi taisin, kun lähi sunnuntaina, niin taisin kuvailla vähän liveä silloin. Täällä on yllättävän paljon vielä täälläkin tätä koivua täällä ojassa. On niin tuolla ojassa tuo pino. Yllättävän paljon näitä on vielä täällä. Nämä on tehty sillä lailla alakutalvesta nämä puut, että tuossa vähän tökkäs tuo justiin näiden koivujen osalta tuo. Näitä ei oikeastaan pystynyt edes tyhjentämään. Nämä havut olisi kyllä voinut, ei viime viikolla, mutta olisi siinä voinut toissa viikolla nuo havut hakea. Mutta se on aina vähän, että kannattaako hakea jotakin loppua, jos sinne jää sitten kuitenkin jotakin. Ja tämä nyt näyttäisi, että tämä voisi tulla näitten kanssa tyhjäksi sitten. Sieltä joku karkasi. Joo, ei näitä jääkö nipullinen reilu tähän näitä koivuja. Että se on kyllä noiden havujen kanssa vähän sillä lailla, että jos me nuo havut laitetaan kuitenkin, vaikka ei täyttä, eikä sinne oikein ehkä kestäkään täyttä nippua laittaa tonne kärryn perään, niin ne kuitenkin sais sitten tuohon näiden koivujen päälle läppästyä.
Pyöräytetäänpä vielä. Meillä olisi tuo nuppi nyt aika hyvää, niin... Pitääkö meillä siirtää vähän koneetta? Tää vähän perruttaa taaksepäin vielä tätä koneetta. Joo, ei ehkä ihan nippuun mene nuo koivut ja sitten nuo havutkaan, niin ei ihan nippuun mennä. Että noita ei pysty noita havuja laittamaan tavallaan kahteen rankaan nippumalliin, koska sitten niitä ei noita koivuja saa. Se, että jos nyt olisi 8-pankkonen kärry, niin sitten se onnistuisi tehdä sille, että tekisi normaalisti tuo takanippu ja sitten siihen etunippuihin laittaisi pohjalle nuo koivut. Tämä menee omalla purulla tuolla yhdessä terminaalissa, niin siinä mielessä, että ei ole mitään probleemia purun kanssa, miten kunhan nämä laittaa jotenkin kyytiin ja ne pysyy kyytissä. Ja kyllä minä lähtisin nyt tuonne ihan vaan sen takia, että me saadaan tämä lanssi tyhjäksi. Niin laitetaan tänne häntään 2 pankolle tämä häntänippu. Tuolla ei yksi yltänyt nyt pankolle. Saataisko me tuo pelastettua? Joo, hyvin pitää laittaa nämä pohjapuut, että meillä pitää purkupaikalla saada ajettua tuo nippu vielä eteen. Joo, kyllä me tehdään sillä lailla, että lapetaan tuonne häntänippuun ja sitten nuo koivut tuohon. Sille me saadaan tämä menemään varmasti maaliin. Aika hyvin pitää olla vaan nämä puunpäät tasan nyt, tassailla nämä kouralliset, kun tuohon... Se on muuten tosi ahas lastata tuohon seuraava koivunippu. Nämä pitää käytännössä yhteen nyt lastata nämä niput. Joutuu varmaan vähän tassaamaan kaikki kouralliset, että... Kahtomatta ei ole kovin pitkällä näitä puita. Tuli niitä joskus rakenneltua näitä kuormia, kun ajettiin tuolta Lapista ja pitkät ajomatkat ja sahayhtiö silippua puuta ja kesälläkin, kun se Lapissakin, kun se saattaa paikotella olla melko kevyyttäkin se puu. Kuivilla mailla kasvaa ja se on sielläkin vähän, että se on joko hirmu raskasta tai sitten se on hirmu kevyyttä puu. Ja nämäkin on ihan turvesuon lajassa, että ei nämä kovin raskaita on nämä havut tässä, mitä nyt lastataan. Mut tuli niitä rakenneltua silloin. Noita, siihen aikaan Botnialle pystyi viedä semmosia nuppiinkin suomustamaan pohjalle 2 nippuun tuota silippua ja sitten siihen päälle rankaa hatuksi. Ja tämä menee kyllä vaikka suoraakin, mutta siinä on nyt reilu puoli nippua ja on siinä puolet vielä jäljellä, että vielä tuota ei kestä ihan täyteen näpätä, eikä sitä tarvikaan kyllä, mutta menee muuten liian takapainoiseksi tuo kärry. Menee taka-akselilla painot yli.
Se, että me saadaan semmoset fiksut painot tuohon kärryyn, niin pistetään nyt pikkusen kolmosia tuohon vielä ja sitten laitetaan nuo loput havut tuohon. Meillä pitää tähän kärryn keulaan sitten laittaa vielä näitä kolmosia. Katsotaanpa nyt nämä pankkojaot sillä lailla, että joo, kyllä se on takapainoinen nyt tämä kärry, mutta meillä pitää tätä nyt ajaa melkein tuohon malliin nuita, eli se tulee jo tuohon kärryn nelosakselin kohdalle tuo. Ei ajeta ihan taakse tuo ääripäähän tuota kärryn takanippua, niin se heti muuttaa tuota painopistettä tuolla. Kesällä se on vähän helpompi arvioida näitä puumääriä, kun näkyy koko kasat yleensä. Että tässä se on nyt vähän, että kun ne on tuolla vähän lumeen alla, lumeen sisässä nämä pinot ja sitten kun on vielä tuossa ojassa. Ja tuossa on auravalli tuossa, että nytkin näyttää, että ei tässä ole enää paljon, mutta kyllä täältä vaan löytyy tätä puuta. Noita koivuja jää silloin sen verran, että me saadaan ne tuohon tarvittaessa tuohon autoon. Mutta mulla on semmonen kutina myös, että ne saattais mennä tuohon kärryn etunippuun vielä tuohon havujen sekkaan sitten. Nämä tosiaan hakepuuksi menneet, että tässä nyt ei niin kalikan päälle oo tämä, että kestää vaikka vähän sotkeakin ja sitten pystyy ne pistää tuohon nipun päällekin tarvittaessa. Katsotaan vähän mikä se olisi järkevi. Nyt meillä ei kannata näitä enempää tänne. Siihen jäi sen verran noita koivuja, että ne hätätapauksessa saadaan tuohon autoon vielä laitettua. Ja nyt minusta tuntuu, että siellä oli joku latvuskin. Siirrytäänpä nyt havun lastaukseen. Kyllä se on kuitenkin tärkeää saada nämä nyt täältä. Siellä on joku aika pitkällä. Laitetaan nämä vähän tähän kärryn keulaan, niin se tasoittaa nuo painot, että tuolla häntänipussa on vähän muutama tonni liikaa, mutta kun me saadaan tähän keulaankin tätä painoa, niin se sitten tasoittaa. Akselit on tuolla perässä ja keulassa, niin se on sahayhtiö ja todella mukavaa lastattavaa se kuitu. Tässä on sitten esimerkiksi, niin tässä on 5-vitonen tuo maksimimitta, niin se menee tuo lyhyen puun ja pitkän puun väli ero niin isoksi, että nämä on vähän tämmösiä, ei ole niin helppoja lastattavia, kun on tuommoisia pitkiä rötkyjä nuo 5-vitoset ja sitten nuo
pätkät on sitten tuntuu vielä lyhyemmiltä tuossa rötkyjen rinnalla, mitä nuo. Se on tuo 5-metrinen ranka, niin se on kyllä tosi mukavaa lastattavaa, mutta mehän saadaan tähän vielä 3 kouraa noita koivuja, että niitä ei välttämättä tarvitse tuohon autoon edes meillä sitten laittaa. Tuossa alkaa oksapino sitten heti, niin nämä on vähän yhdessä nuo pinot. Saadaan vielä, oikeastaan tämä on ihan hyväkin, että saadaan näitä 3 tähän painoksi tähän päälle. Niin tulee varmasti hyvää. Saa tehtyä hyvät nipunpäälliset varmasti näistä. Nyt ne vähän niin löysi paikkansa siitä ja ne löysi sieltä ja tuosta vähän painautetaan, niin sekin löytää paikkansa. Ja no on ehkä, onko nämä, tässä taitaa vielä muutama koivu olla. Tosiaan tuolla vähän oksapino alla. Nämä laitetaan tuohon autoon, niin tämä meni kyllä hyvin tämä. Oikeastaan tuli täysputki. Ja, mulla ei tarvi paljon tuonne keventää tuonne ison tien laitaan. Meni kyllä hyvin. Kärrystä ei tarvitse keventää, tuo autoa pitää keventää tuonne vähän. Kohta ei tarvi enää selviytyä tältä metästä poissa tällä kuormalla. Laitetaan jo nyt nämä auto alusta nousemaan ajotassoon. Mitä tässä olisi? Puoleen sääreen tätä lunta. Ei paha. Tuo tosiaan jäi kärryn perään, jäi tuohon reunalle. Siitä se on tullut edelliselläkin tuo. Näitä samoja jälkiä tuosta perävaunu. Kyllä se tuosta nousee. Sitten lähdetään suorittamaan. Ekana seurataan tässä, kun lähdetään. Nyt käytetään liikkeelle, niin katsotaan että tuo kärry lähtee varmasti nousemaan tuolta. Otetaan tästä manuaalia ryömintä päälle ja se on tästä lumeesta. Nyt ei oo kuitenkaan. Se on varmasti voi olla vähän hankala lähteä tästä jopa liikkeelle. Se on täällä höttölumessa nyt oltiin parkissa.
Joo, sitkas se on tuo kärry on tuolla nyt sillä lailla, että tuo on hankala meillä vetää sitä tuolta. Laitetaanko se kettingit vielä? Ei yritäkään. Katsotaanpa, onko meillä mitään mahdollisuuksia tästä päästä liikkeelle. Se tosiaan sullaa. Kärry on kyllä tosi pahan näköisesti tuolla. Se kyllä tästä tasamaalta lähtis muuten, mutta tuo kärry on nyt niin hankalasti mulla tuolla. Minä kato, kävi semmonen virhe mulle, että en peilistä niin nähnyt tuota, että se kärry on niin reunassa. Oikeastaan sitten hoksasin, kun oli nosturissa, että jostakin syystä mulla kamera ei kuvannut sitä mehtätieltä tuloa. Siinä oli ne muutamat tiukat mutkat ja silleen vähän hiipien ne piti tulla, mutta niistä kuitenkin päästiin tulemaan ja tielle tulokin onnistui ja nyt ollaan jo purkupaikalle menossa tässä. Joo, en tiedä minkä tämä kamera teki. Minä kyllä katsoin, että minä laitoin sen kuvaamaan ennen kuin lähdin liikkeelle. Ja siinä tosiaan piti hiekat työntää vetoseen alle ja hiekat vetoseen alle, niin sitten se lähti sieltä nousemaan ja siitä eteenpäin meni kyllä kaikki ihan nappiin. Palataanpa asialle.